Moi ja tervetuloa uuden postivideon pariin. Mä ajattelin, että nyt kun ollaan tässä joulukuussa ja mä oon tässä paketannut lahjoja sopivasti vieressä ja te ootte myös itse asiassa yhden isomman lahjapaketin päällä, niin mä ajattelin, että jos tehdään tästä tämmönen jouluedition, oikeastaan vaan sen takia, että mun tonttulakki nyt oli tuossa vieressä, mutta se nyt oli sopivasti siinä. Mut hei, totevat mun taas postia. Kiitos tuhannesti niistä. Ja jos joku teistä haluaa mulle nyt tämän videon innoittamana laittaa jotain, niin kirjoittakaa kirjekuoreen näin. Eetu Pesonen, PL 81027, Läkkisepän kuja 700620, Helsinki. Saa lähettää paketteja, saa lähettää kirjeitä, saa lähettää mulle, saa lähettää Pablolle, saa lähettää meille molemmille. Mutta aloitetaan ensimmäisestä. Täällä on tämmönen söpö joulumerkki ja saa lukea videolla, jos semmoisen tekee. Täällä löytyy karkkia, kiitos. Hei joo Eetu, onks tää niinku tämmönen lakkoaloitus otettu tänne meikäläisen kirjeeseen? En yleensä harrasta tällaista fanipostia, mutta tälle oli monta syytä. Postin avaus, sun synttärit, olet ehkä eka tubaaja, ketä katoin ja pakko sanoa, että sulla ei oo noussut maineen myötä kusipäähän, joka on tosi mahti juttu. Oot best never ehkä 2014 vuodesta asti, tai no siis niin kauan kuin on sua aktiivisesti seuraillut. 24H-striimien ja videoiden ja no ihan kaiken parissa. Tässä on jonkunmoinen synttäri kautta joululahja sulle. Ei kovin mahtava, mutta onpahan kuitenkin jotain. Ajatushan oli tärkein, eikös? Oot mun lemppari kaikista. Sä oot niin... kiitos. Ihan supersiisti juttu. Ja sulla ei ole mitään nimeä täällä. Sä pysyt niinku anonyyminä, mutta se on ihan ok. Ja mä arvostan kuitenkin tätä sun lahjusta, vaikka sille ei nimeä ole. Mutta olisi tietysti aina tosi kiva kiittää niinku henkilökohtaisesti. Tai niinku kiittää nimellä. Mut suuri kiitos, sieltä tuli yksi tämmönen mysteerikarkki, mä oon tämmösiä syönyt kyllä monesti. Tässä ei lue mitään merkkiä, mutta se on varmaan semmonen suklaa, missä on semmonen vähän nougaamaku. Ja sit tulee kuumi kumpui yksi pussi, kova juttu. Ja sit tulee kuulukuset, näitä ostettiin aina uimahalleilta sillä 10 sentillä. Sit tulee tämmönen zoom-purkka, mä olen näitä monesti paketeista saanut aikaisemminkin vuosia sitten, kun postia vielä aktiivisesti availin tällä kanavalla. Saa lukea videolla, se on hyvä merkata tähän selkeästi, niin sit mä tiedän. Joten jos teillä on jotain salaisia viestejä, mitä te haluatte mulle laittaa, niin muistakaa merkata se selkeästi, mitä saa lukea ja mitä ei. Hei, tässä kirjoittaa 24-vuotias nuori nainen Helka Vantaalta. Olen katsonut videotasi pitkään, innostuin kun kerroit, että osaat viittomakieltä. Mä opiskelin viittomakieltä vuonna 2013. Opiskelin sitä vuoden. Tällä hetkellä osaan sitä sen verran, että jos tarve vaatii, niin pärjään. Sä piristät kivasti mun päivä, kun niin iloinen ja näytät piirteältä. Jatka samaan malliin videoiden tekemistä. Ne on ihan parhaita. Aion olla erilainen ihminen ja sanon, että tykkään omasta käsialastani. Yes, hyvä. Mä just valitin tästä viime kerralla. Koska kaikki on valittaa, niiden käsiala on huono. Toivon, että teksti on selkeä, eikä siinä ollut paljon virheitä, kun kärsin lukemis- ja kirjoittamis- ja oppimisvaikeudesta tai häiriöstä. Niin käsin kirjoittaminen on vähän vaikeaa. Okei. Okay. Hyvin saa selvä. Sä kirjoitat tosi hyvin. Helka. Ja sitten täällä on joku... Wow. Siis wow. Siinä on majesteettisen näköinen koira. Siinä on korgi. Mä en nyt ole ihan varma, että onko tää mahdollisesti otettu jostain mallista. Ootko sä piirtänyt ton jostain sun omasta koirasta tai ihan vaan ylipäätään jostain komeasta korgista. Mut just tän näköinen olis mun ikioma Hessu Gorgi, jos mä semmosen nyt olisin hankkinut. Tai joku kaunis päivä, kun hankin tuolle Pablolle kaveriksi. Se nimi on Hessu ja se tulee näyttämään just tuolta. Sä just piirsit täydellisen mallinnuksen siitä, että millainen mun Gorgi on, jos semmonen tulee. Sitten meillä on terveiset Terva Koskelta. Ja tähänhän on liimattu kaikenlaista hienoa. Meillä on tää rahaa, 2,50 euroa. Sillä saa vaikka ja mitä. Siitä on tikkari, Skittles. Toi hyvin noin Skittlesin. Ja sitten meillä on täällä tämmönen tsemppimuumitee. Moro, Eetu. Täällä kirjoittelee Kaapo Terva Koskelta. Oon katsellut sun videota suunnilleen 3 vuotta. Jaksan katsoa sun videota, koska oot silleen tosi rento. Katsotun lisäksi Ronia, Miisaa ja Deata. Katon sun kummaltakin kanavalta aina uusimmat videot. Mikä on tällä hetkellä sun lempiruoka ja juoma? Laitoin sulle mukaan vähän juttuja. Hyvät joulut Eetulle. Kiitos Kaapo. Mun lempiruoka ja juoma tällä hetkellä. Mä en oikein tiedä. Mulla se vaihtelee niin paljon. Mut mä oon nyt niinku viime aikoina oppinut alkaa juomaan vähän enemmän vettä. Se on ehkä oikeesti mun lempijuoma. Se voi olla vähän tylsä vastaus, mut se on niinku... Se on paras juoma, mitä ihminen voi juoda. Ehkä paras energiajuoma. Se on puhdasta ja se antaa energiaa ja se pitää meidät
terveenä ja hyvinvoivana ja meidän iho näyttää hyvältä ja kaikkea muuta. Niin oikeasti niin tylsä vastaus. Eikä se ole vaan tämä, kun mä tuun vanhaksi ja kaikkea, niin mä sanon tuommoisen tylsän vastauksen, mutta niin se vaan on. Ja sitten paras ruoka. Mä en tiedä, mä oon hurahtanut nyt semmoiseen vähän roskaruokaan, mikä ei ole oikeeta ruokaa, mutta mä oon ostanut kaupassa semmoisia panineja, mitä tiettäkö saa huoltoasemilta tosi niin kuin oikeastaan mistä vaan, ja ne lämmittää niitä aina siellä. Mä oon ostanut kaupasta niitä nyt tässä viimeisen puolen vuoden aikana niin kuin varmaan kuin 100, ja syönyt niitä. Ne on niin kuin maailman paras juttu, kun ne tekee itse uunissa, ja se on mun salainen paheni tällä hetkellä. Ne ei varmasti ole kauhean terveellisiä, ne on vaan vehnäleipää, ja sit siellä on joku semmoinen kunnon majoneesi täyteen vähän kinkkuun salamiin. Vähän vaihtelee, mutta siis ne on mun heikkouteni tällä hetkellä paninit. Sitten joku on piirtänyt karambitin. Mä veikkaan, että tässä on nyt yritetty hakea Marble Fadea, ehkä. Ne, jotka pelaa CSGOta, niin tietää. Hei Eetu, oot yksi lempitubettajista ja tykkään videoistasi. Olet myös ensimmäinen, kelle lähetän postia. Koska tulee lisää Golf with your friendsia? Pysy hauskana. Terveisin Eetu Seinäjoelta. Eetulta Eetulle terveisiä. Kiitos. Nyt kysyttiin vähän pelitoivetta. Elikkä mulla on pelikanava. Tätä pitää aina mainita, koska jotkut ei vaan tiedä. Mulla on siis toinenkin kanava, mihin mä postailen tosi aktiivisesti videoita. Se on pelikanava ja sinne tulee tosiaan eri peleistä videoita. Ja sit siellä on semmonen pelisarja kuin Golf with your friends. Sitä tulee varmasti pian, eli on jo tullut. Ja kiitos näistä. Täällä on myös tämmönen CSGO-aiheinen kolikko, jos niin voi sanoa. Sitten me saatiin tämmönen kortti. Suuri kiitos Iida-Kaisa, tää on tosi söpö, siinä on kaksi pupua. Ja mukana tuli törkeän hieno kuva, jossa on Pablo. Oikeesti nämä Pablo-fanartit, nää on ihan uutta mulle. Koska ihmiset on yleensä just piirrelle meikäläisesti niitä fanartteja. Nyt meillä on Pablossakin näitä. Kiitos. Mun ensimmäinen joulukortti muuten. By the way. Moi Eetu. Oon lähettänyt viimeksi fanipostia varmaan joskus herran vuonna 2004 tai jotain. Ennen kuin suuri osa sulle postia lähettävistä on varmaan edes syntyneet. Se on muuten ihan totta. Siis mä muistan vuoden 2004 oikeesti ihan hyvin. Ja moni tämän kanavan katsojista ei varmaan edes ole syntynyt vielä silloin. Aika hurjaa. Siksi tää kirjepaperikin on niin uskomattoman aikuista. Tää on tämmönen joo, tämmönen söpö sydänpapu. Kerro nyt, että on katsonut sun videota vajaat 2 vuotta. Noin, nyt se on pois alta. First things first. Pablo on ihana. Sano sille terveisiä ja rapsuta. Mä rapsutan. Pablo on tällä hetkellä nukkumassa, koska kello on aika paljon ja mä nauhoitan tätä videota jostain syystä. Kello 2 aamuyöstä. En oikeasti kestä, miten symppis koira. Ootpa kaikkien meidän elämissä tollanen koiruus. Mä toivoisin sitä samaa. Siis mä oon aivan rakastunut siihen äijään. Siis se vaan, siis se on niin valottavaa. Siis ei mitään parempaa aamulla kuin se, että sun herätyskello puhelimessa soi. Niin Pablo aina herää siihen, että se pomppii sun päälle ja silleen, no niin heräs nyt ja sit sun on vähän niin pakko herätä, koska sit mennään aamupissalle. Ja en mä tiedä, siis siinä on vaan niinku, mä oon aivan sekaisin siitä, mutta hyvällä tavalla. Oon ymmärtänyt, että näihin kirjasi kuuluu kysymysten esittäminen. Ei, täällä on kysytty, mikä on sun lempiväri. No ei vaan. Kysymys luovuudesta. Koetko olevasi luova? Onko videoiden tekeminen luovaa työtä tai teetkö ehkä jotain muuta luovaa? Maalaat sormia väreillä tai käsikirjoitat näytelmiä? Niin. Toisaalta siis mun videot on niinku, noin niinku sisällön puolesta. Ne ei ole kauhean luovia. Tai siis tää ei vaadi multa niinku hirveästi semmoista luovaa ajattelua. Ja semmoista, niinku, tää ei vaadi multa paljon välttämättä aivotyöskentelyä. Koska siis ne on hyvin suurelta osin mun niinku arkipäiviä ja mun elämää. Ja sit tavallaan sen mun elämän kautta koettuja asioita ja ajatuksia, mitä mä jaan tänne. Ja sit taas tämmöset postivideot, niin taas ei vaadi mut mitään luovuttavaa. Taas sitä, että lueskelen näitä ja mä vaan elän siinä hetkessä. Ja sit mä voin kertoa, jos joku kysyy jotain tai siellä on jotain semmoista, mihin mä voin tarttua kiinni ja kommentoida. Mut mä en oo hirveen luova, mut jos mulla tulee semmoinen luova fiilis, niin joo, kyllä, mä olen luonut erilaisia ideoita ylös esimerkiksi tietokoneelle tai puhelimeen. Ja semmosia niinku ideoita mahdollisista YouTubeen tehtävistä sarjoista tai ihan yksittäisistä videoista. Ja ne on niinku semmosia juttuja, kun mulla tulee luova fiilis, jos mä keksin joku hyvän idean, niin sit mä yleensä jään pyörittelee sitä. Mä maalaan niinku tähdet taivaalle ja mä tavallaan luon jotain semmoista mun mielessäni, jotain niin kunnianhimoista ja upeata, että mä en koskaan tuu sitä saavuttaa. Mut sit mä en kuitenkaan niinku liikaa sitä itteeni, tai liikaa en itteeni niinku rajoita siinä, vaan mä annan niiden unelmien olla siellä. Ja sit joku kaunis päivä, osa niistä on päätynyt niinku tekstinä jonnekin puhelimeen tai tietokoneelle, kovalevylle muistiin, niin joku päivä mä ehkä toteutan ne. Mut siihen mä kuran mun luovuutta, muuta mä en oikein siis tee. Mä en oo niin maalannut eikä mitään. Olen miettinyt tätä aika paljon, kun en ole oikein koskaan pitänyt itseäni luovana, koska en ole erityisen hyvä luomaan mitään, mutta ei se
kai olekaan mikään edellytys luovuudelle. Just näin, mulla on ihan sama juttu. Tämä oli nyt ehkä out of the blue, mutta ei anneta sen häiritä. Ei häiritä, ei se häiritä ollenkaan. Mun lapsuudessa kuului aina kirjassa valilla kyniä, en oikein tiedä miksi, että saa esitellä kaikki värit. Joka tapauksessa aion nyt ratsastaa tämän mitä moderneimman kynätrendin aallonharjalla. Ehkä 10% syistä, miksi kirjoitan tätä, liittyy nostalgiafiilistelyyn. Okei, meillä on täällä siis kirjankirjoittaja vaan kirjoittanut mulle kirjan, että se pääsee vaihtelemaan väriä kesken kaiken. Täällä on liilaa ja sitten vähän punaista. Tää on hienoa. Siis kuinka siistii on etanaposti? Vieläkö he jossain on kirjekamupalsta? Ihan varmasti on oikeasti, usko täällä. Ei muuta kuin etsimään kirjekamuja. Kun aloin katsoa sun videota, sun uusin Masamanio-sarja oli ajankohtainen. Mä katsoin kaikki sun Masamanio-videot yli parissa viikossa. Se oli aika synkkää aika noin muuten, mutta tenttilukemisen tauoilla piristin aina Masa-videoiden avulla. Forever in my heart. Yllättävä kyllä Until Dawn-videolla ei ollut samanlaista vaikutusta. Sinnittelin mukana, kunnes se yksi tyyppi sirkkelöitiin kahtia. Kiitos vaan painajaismatskusta. Mä oon niin pahoillani oikeesti. Osa mun peleistä on ajattelut mullekin myös semmosia painajaisia todellisia ahdistuksia, että mut se on, kun ihmiset vaan vaatii mua pelaamaan niitä toivoa, niin pakko on niinku uhrautu. Lopuksi ajattelin palata fanikirjoiden kliseisiin. Ois supersiisti, jos joskus tekisit videon viittomakieleen tai kielisyyteen liittyen tai viittomakielellä. Siinä on semmoinen asia, mitä osa on toivonut, koska jos joku ei tiedä, niin tosiaan mun toinen äidinkieleni on viittomakieli. Joten se on ehkä tulossa joskus. Muista katsoin sun Aakkos-videon joskus ennen kuin tilasin sut, kun olin kiinnostunut viittomakielestä. Sit hain työväenopiston kurssille, se oli hauskaa. Tässä vielä piirustus, tämän myötä ehkä ymmärrät mun epäröinnin omaa luovuttani kohtaan. Hauskaa jouluodotusta. Toivottavasti tämä kirja sai sut hymyilemään, mutta se ainakin sai kirjoittaessani. Okei, okay, kiitos. Katsokaa nyt tätäkin piirustusta. Tää on ihan superhieno. Kiitos. Sä oot erittäin luova. Siellä on minä ja Pablo ja sit sinä oikein merkattu, että mulla on hampurilaisvanssit, joka on vähän niinku mun semmonen oma vähän tavaramerkki. Mutta tänä vuonna mulla ei ollut hampurilaisvansseja. Tosi kiva kirja. Kiitos oikeesti. Kiva, että jaksoit nähdä niin paljon vaivaa. Ja tää oli erittäin hellyttävä juttu. Kiitos. Mitäs meiltä täältä löytyy? Pilkistääkö täältä taas kerran, kuulkaa, ystävät? Palkintopalli, kyllä. Terve, olen 11-vuotias poika Lempäälästä, tykkään kauheasti videoista. Tässä pari kysymystä. Voisitko kertoa, kanavani on suomari? Aha, no mainostettiin nyt näköjään suomaria. Mikä on mun lempiruoka? No siihen mä vastasin. Lempitubaajasi, sitäkin kysytään aina. Ja mä en oikein tiedä. Mä en pysty nimeämään mitään yhtä. Mä tykkään katsoa fiiliksen mukaan eri tubettajia. Tänä päivänä niinku on paljon tubettajia, jotka tekee vähän kaikkea. Ne ei tee niinku yhtä tiettyä tyyliä niinku ehkä muutama vuosi sitten. Sitä kautta tavallaan tulee surfailtu niin monille eri kanavilla, koska ne kaikki tekee tosi mielenkiintoista sisältöä. Ja sitten täällä on... Hello, sori jos olen huono piirtään. Et missään nimessä parempi kuin mulla ikinä. Siinä on meikä. Kyllä mä vaan niinku fiilaan näitä niin täysin. Sitten se on hävettömästi halunnut mainostaa omaa Instagramiinsa tässä allu.25. Ja sitten täällä on tosiaan tämä tämmönen palkintopalli. Mä oon ykkösenä, kakkosena on Mandem. Ja sitten kolmosena on Ronnie Back. Kiitos. Tää oli kiva. Kiitos paljon. Moi, Etu täällä kirjoittaa 10-vuotias poika. Oho, no nyt on ennätys tässä nuoruudessa. Oon seurannut sun videota aktiivisesti ja sun videot on piristänyt päivää aina. Ja kun kuulin, että sun posti on auki, niin aloin heti kirjoittaa. Kuulin myös, että sulla on synttärit. Muistathan mainita silloin, kun sulla on synttärit. Lähetän sitten lahjan. No, mulla oli synttärit tossa vähän aika sitten. En tiedä, ootko seurannut mun videota. Lahjaa odotellessa. PS, sun Planet Coaster-videot on parhaat. Planet Coaster on semmonen huippuista rakennuspeli. Ja sitä oli tosi kiva pelata hetkeäkään, mutta sit mun tietokone lakkas tekemässä yhteistyötä mun ja sen pelin kanssa. Ja mä en oikein saanut tehtyä siitä enää videoita. Ja sitten on kysytty, että mikä auto sulla on? Mulla on Ford Fiesta. 5/5 auto, sille on oma esittelyvideo myös tällä kanavalla, kannattaa katsoa. Umpi mansikka vai mustikka? Ehdottomasti mansikka. Mä en oo oikeesti niin iso mustikka-fani, mut sit taas mustikka-piirakka on 5/5. Se on niin oikeastaan ainoa, missä se mustikka, missä mä fani tästä ihan oikeesti. Täällä taas palkintopalli, Edgepix ykkösenä, kiitos. Deata kakkosena ja kolmosena, pakpa. Kiva olla näiden ihmisten kanssa samalla palkintopallilla. Kiitos. Hei, meillä on vielä viimeinen juttu. Meillä on paketti, joka on tullut Jenniltä. Se on tullut Turusta, joten avataan se vielä. Moi Eetu! Tässä tää lupaamani Stranger Thingsin figuuri. Kyllä, nyt mä muistan. Lähetän tän mielelläni, koska on mukautta ottaa toiselle iloa. Olen myös pitkään halunnut sanoa, että oot inspiroinut mua useamman vuoden ajan, kun oon videotasi katsellut.
Ollaan saman ikäisiä ja olen myös koko ikäni kärsinyt sosiaalisesta ujoudesta omalla kohdalla suoranaisesta pelosta. Mulla on ollut semmosia hetkiä kans mun elämässäni, jossa se tuntuu oikeesti niinku, siis tulee semmonen pakokauhun tunne, kun sä tiedät, että sä joudut tekemään jotain sulle tuntemattoman ihmisen kanssa. Se on ihan kamalaa ja jenni kaikki tsempit oikeesti. Olen yksin tässä maailmassa ja usein myös kukassa tulevaisuuteni suhteen. En ole löytänyt vielä sitä, mikä tuntuisi omalta jutulta, mutta jatkan etsimistä. Tähän loppu vielä, että uskalla unelmoida, mutta muista myös, että tänäänkin on väliä. Haluan toivottaa kaikkea hyvää elämääsi. Terveisin Jenni. Viisaita sanoja. Todella viisaita sanoja. Kiitos. Ja tsemppiä, että sä löydät sen sun jutun. Tai sen suhteen, että sä löydät sen sun jutun. Se tulee vastaan vielä joskus. Mä en ois koskaan voinut kuvitella, että taisi ollut mun juttu. En missään nimessä. Mut sit jotain tapahtui. Ja mä ylitin itteni. Tein elämäni rohkeimman teon painoin. Julkaise mun ensimmäisen videon kohdalla. Ja niin typerältä ja kliseiseltä, kun se kuulostaakin, niin mä oon tässä. Ja se on uskomatonta. Kiitos Jenni. Tosiaan Jenni laittoi mulle viestiä, että kiinnostaako sua tämmönen, kun mä oon sanonut, että mä tykkään Stranger Thingsista. Ja kyllä, mua ehdottomasti kiinnostaa tämmönen nimittäin. Funko Pop-hahmo Stranger Thingsista. Sieltä meillä on Dustin. Mä en kestä, miten siisti. Ketkä on kattonut Stranger Thingsia? Mitä mieltä olette sarjasta? Tää on niinku 5/5. Ja mä tykkään näistä hahmoista erityisen paljon. Mulle tuli jossain vaiheessa semmoista nörttiboksia, joka kulki nimellä Loot Crate. Ja sit sen mukana tuli aina tämmösiä Funko Pop-hahmoja eri TV-ohjelmista ja peleistä ja leffoista. Sit niitä ei enää tullut pitkään aikaa, mä oon jäänyt kaipaamaan, koska mä tykkään ihan hirveästi siitä, miltä nää näyttää. Ja meillä on nyt Stranger Thingsin Dustin, ja tää on mun mielestä ehkä siistein näistä kaikista hahmoista. Ja sit toi Demogorgon voisi olla kyllä omalla tavallaan aika kuumottava. Toi tossa alarivin keskellä. Jep, painajaismatsku, jos ei muuta. Mutta mä veikkaisin, kuulkaas, että kaikki, mitä meillä on täällä nyt avattavana, on avattu. Suuri kiitos taas kerran kaikille, että lähetitte mulle kirjeitä. Ihan superkiva lukea noita ja tykkään kovasti. Jos tosiaan haluatte lähettää mulle postia, niin antakaa tulla. Suuri kiitos kaikille teille, jotka lähetitte näitä. On aina niin sairaan kiva lukea. Ja kiitos myös todella paljon, että katsoit tämän videon. Ja nähdään taas ensi kerralla, tyypit. Moi!